Mulla on muutenkin toi kämppä digitaalinen. Nyt piti hankkia vielä digiboksi. Kuvanlaadussa on sama kuin vertaas VHS ja DVD:tä. No mä ostin itse asiassa digiboksin vaimolle synttärilahjaksi. Se tykkää katsoa teemalta dokumentteja sellaista. Ja joululahjaksi mä saan varmaan luistimet koko 44. FST on SubTV. Ylen kanavat ja parempi kuvanlaatu kiinnostaa. Leffat pitää ehdottomasti katsoa laajakuvaformaatissa. No ihan hyvä lahjahan se oli, kuhan vaan kiusasi. No totuuden nimessä tulee joskus katsottua tuolta urheilukanavaa. Äänitä mikä tahansa ääni ja käytä sitä soittoäänenä. C55 Siemens Mobile. Ice Fashion ja muihin syksyn muotikehyksiin. Toinen linssi kaupan päälle. Nissen ilosilmälle. Asiantuntevat myyjämme auttavat löytämään juuri sinulle sopivan DigiTV-ratkaisun. Nyt tämä helppokäyttöinen Nokia Digiboksi edulliseen pörssihintaan. Asiantuntijapalveluksessanne. Musta pörssi. Asiantuntija palveluksessanne. Perheenjäsenistä huolehtiminen on usein vaativaa. Monet valitsevat koko perheen särkylääkkeeksi Panadolin. Se on riittävän tehokas, mutta samalla hellä. Panadol sopii myös silloin, jos jollain perheenjäsenelläsi on herkkä vatsa, koska se lievittää särkyä ärsyttämättä vatsan luonnollista suojaa ja on niin hellä, että voit nauttia sen jopa tyhjään vatsaan. Pidä aina särjen varalta Panadolia lääkekaapissasi. Panadol. Tehokas särkyyn, hellä vatsalle.